No niin. Piti käydä tekemässä väliauraus pihalla. Saattaa niin paljon lunta, että piti vähän aurata tuosta valmiiksi. Ei kato sitten niin iso työ. Kerrotaan mitä meillä täällä on tapahtunut. Moottori on paikallaan. Ja se on tosiaan nyt niinkö kaikki ollaan katsottu oikeaan kohtaan. Ja mäpä näytän mitä siistiä meillä on tapahtunut tuonne alasta, mitä meillä on tullut uusia osia. Car Vertical koodilla Motorsport -20 €. Täällä olisi Volvo V60, Suomessa oleva auto, on nätisti kolaroitu, tässä näin näkyy, kuule on päkit räjähtänyt, kaikki on mennyt pasaksi. Niin tämänkin kuule sai selville Car Verticalille, kun pisti hakuun. Täällä näkyy kilometrit ja täällä tosiaan näkyy, että se on 2020 joulukuussa kolaroitu Ruotsin tuonti. Ja sitten kun täällä kahtoo tuon kolarin jälkeen, niin se on ollut myytävänä, omistusoikeus vaihtui ja huollettu. Eli ajossa oleva auto tällä hetkellä, mutta jos ajatellaan oikeasti, että kuinka pahasti tuokin on tuossa kolaroitu, niin siellä voi äkkiä olla piiliviä vikoja. Mutta muistakaa käyttää ja käyttäkää koodia Motorsport, niin saatte 20% alennus. Tai sitten tuolla meidän lisätiedoissa olevaa linkkiä, niin se kanssa aktivoitte sen koodin. No niin, auto on ylhäällä. Eli JKP Division, eli Panse Antti, teki meille kuule alumiinista tämmösen pilletti osaan tänne. Ja tää on siis meidän vaihelaatikon kiinnike. Tähän tulee meillä nyt sen jälkeen, me tehdään 3 milli pellistä tuohon semmoset kiinnikkeet. Eli saadaan tästä näin ja tehdään siihen koteloon, että me saadaan tosi hyvästi se sitten kiinni. Kone on oikeassa kohtaa ja täällä on tää meidän välilaippa. Eli se on hitsattu ja se on pultattu kiinni, eli tää ei ole tosiaan hitsattu niin kuin sitten käytinkään aikaisemmin läpi. Se on tosiaan vaihelaatikko on paikallaan. Samsungassa on tällä hetkellä tyhjä, eli tää on meidän testilaatikko. Vitsi, me testattiin meidän tuosta autosta olevaa Cardania, joka on ollut parrassa, niin se on 2 senttiä liian pitkä. Että melkein oltaisiin saatu suoraan sillä Cardanilla tehtyä, mutta sitten me saadaan kuitenkin muokattua sitten meille Cardani todennäköisesti tähän, ellei me tehdä 2-osaista Cardania. Me nyt vähän vielä mietitään sitä. Mitäs muuta tänne auton alle on tapahtunut? Tännehän ei ole hirveästi tapahtunut. Nämä on saatu paikalle, ei ole vielä hitsattu loppuun. Niitä pitää vähän tehdä. Nyt, mikä meillä on seuraavana, meillä on vieläkin liimuja tuolla pohjassa. Niin mä lähden itse reissuun loppuviikoksi. Mulla on koulutusta, niin nyt Jokke ottaa sitten sen asiaksi ja torstai-päivää hieroo sitä, niin se on 1 päivä ja sitten se on puhas. Alkaisi olemaan pikkuhiljaa kaikki liimat pois niin sanotusti. Jonkun verran siinä on vielä nysväämistä. PRC-pukit pitää hitsata sisäpuolelta kiinni tuohon ja sitten pikkuhiljaa joutuisi kääntää koria ympäri. Siihen joutuu melkein kyllä hommata kaverista ja yksin pyöräyt. Mutta eikä siinä koetetaan saada hommia eteenpäin täällä omiin päin. Muuten meillä on hitsaukset, kaikki muut on aika hyvin tehty. Kartaanitunneli on päällä puolella. Me jouttiin vähän tekemään lisää, eli se mikä alkuun tehtiin se tälle vaihekepille, niin se ei täysin riittänyt, eli tuo otti tuolta kiinni tuo laatikko, tanko mikä kääntyy, niin me jouttiin vähän vielä muokkaa ja tuomaan sitä ylöspäin. Mutta ei mitään, nyt se on hyvä. Tietenkin kaikki täällä nyt näkyy täältä näin, niin täällä näkyy tämmöisiä teräviä nurkkia, niin nämä me ajetaan sitten vingulla tai rälläkällä sillä, että tää on tasainen tää pohja. Koska me ei haluta saada haavoja sitten, kun tänne pitää kesällä joskus tykkiä kättä tai näin, niin ne pitää olla kaikki oikeasti silit. Me ollaan tehty talliin järjestelyjä. Meillä oli romurauta. Mauri löi justiin pään tuohon hiomakoneeseen. Siihenkö se löi se? Kävikö kitiä? Silmästä päästä kärsii koko ruumis. Meillä oli ennen romurauhat oli tässä, mutta nyt itse asiassa tämä saatiin Rannikon konevarustelulta. Eli nyt on kunnon nauhahiemakone meillä. Tämä olisi ollut hyvä, että tämä on ollut aikaisemmin, mutta kiitokset tosiaan Rannikon konevarustelusta saatiin sieltä. Se oli niille ylimääräinen, niin me saatiin nyt tämä sitten meille. Niin tulee kyllä käyttöön ja tässä pystyy sitten täällä näin tekee. Ja kun mä oon tähän asti esimerkiksi nämä poranterät, niin on terottanut ne rälläkälaikalla, katkaisulaikalla, niin ai ettäkö tällä pääsee. Mä tilasin tähän justiin uusia nauhoja, niin sitten kuule rupiaa. Kyllä imeettää. Romurauvat on täällä. Romurauvat on siellä. Tallin lattia on aivan älyttömän likainen. Se johtuu siitä, kun mä oon joutunut tekemään vitoremonttia, niin täällä on nyt sitten sen jälkeen tänne on tullut paskaa, mutta todennäköisesti me nyt vähän pitää siivota tää lattiaa. Ja en mä tiedä, pitääkö meidän vasta siivota tää sen jälkeen, kun täällä on tehty nuo viimeiset putsaukset tuosta pohjasta ne liimat, koska se pölisee joka paikkaan se paska. Nyt semmosia, mitä pitää miettiä. Mä rupesin tuossa miettiä, että jos mulla olisi 4-veto-vito, niin mä olisin jo ottanut kärryn takapihalta ja tämä auto oltaisi laitettu sinne kärryyn. Mutta kun mulla on takaveto-vito, niin mä en usko, että mä saan sitä tuolta takapihalta tuohon etupihalle. Pitää ottaa, että joku kaveri tulee käymään jollain 4-veto-auto. Sähän on tunnettu siitä, että sä käsket kavereita kahville. Niin jo, kahville. Sitten joutuu vähän tekemään sen jälkeen hommia. Kenellä on niitä lava-autoja, rameja ja näitä muita? Koivojan Kimmolla on. Sitten Aleen Audi Q7 on kovaa peli. Ilellä on 4-veto. Mutta eiköhän me jotakin keksitä. Pitää tosiaan siivota tätä ja
Nyt otetaan moottori pois tosiaan tuosta autosta ja puretaan vielä kerran nuot. Me ollaan tehty sinne vesipumpulle vähän kiinnikkeitä. Ja sitten, koska nyt meillä on mennyt niin kauan, että meillä on saatu autoa eteenpäin, niin Finjektori, eli meidän suomalainen suutin, polttoaine, kautta sytytys, kautta kaikkien tämmöisten tuotteiden toimittaja, jarruosin. Lähetti meille nyt osia, eli me tehtiin tilaus sinne sisään, eli käytettiin hyödyksi siinä vähän Black Friday-aikaa. Ja meille kuule tuli nyt paljon osia. Mä voisin näyttää, että mitä kaikkia meillä on. Aloitetaanpa semmoista kuule, että polttoainejärjestelmä. Polttoainejärjestelmään kuuluu polttoainetankki. Ja me ollaan modifioitu se jo aikaisemmin ja sopii tuonne autoon. Se on siellä. Sen sisälle tulee CFC-unitti, eli ennenhän me käytettiin, että meillä oli irtona polttoainepumput, mutta nykyään paljon helpompi laitettiin jo tuohon autoon, niin meillä on tää CFC-unitti, eli me saadaan kaikki osat tuonne tankiin sisälle, eli sieltä lähtee pelkästään meno, ja sitten sinne tulee paluu, ja sitten tähän tulee tietenkin sähköliittimet on tuolla ja huohutus ja tämmönen. Mutta me saadaan kaikki tuotteet tänne sisälle, niin Finjektorin kautta hommattiin tämmönen, ja polttoainepuolelle meillä tulee AEM:n pumppuja 2 kappaletta, eli nämä nyt riittää kyllä tuottaa sitten oikeasti meille sen tarvittavan polttoaineen määrän. Tankiin sisäinen siirtopumppu, meillä tulee olemaan Pierburgin pumppu, ja se on tämmönen todella näppärän kokoinen pieni pumppu. Tällä saadaan sitten siirrettyä se polttoaine sinne oikeaan paikkaan. Eli nämä on hyviä, nämä ei ole iso kokoisia. Ja se mikä on kaikista helpoin, niin sä säästät letkuisa ynnä muissa, että sun ei tarvitse tehdä niitä. Kun ne on irtona, niin silloin sä joutuu aina tekemään siihen niitä väliletkuja. Niin ne on kaikki nyt tulla sisällä. Täällä on sen jälkeen, niin meillä on kaikkia osia, mitä tulee sinne sisälle. Sieltä, kun me päästään se polttoaine, me saadaan se ulos sieltä, niin sehän menee tietenkin polttoainesuodattimen läpi. Suodattimeksi meillä valikoitu tällä kertaa Nuken suodatin. Ja tämä on teräksisellä niin suodatin sisälmyksellä, eli tämä pystyy pesemään. Ennen mikä meillä on ollut, niin se on ollut niin tuommoinen kangasmalli, mutta etanoli kestävä, niin nyt meillä on sitten rautainen malli, niin tämä pystyy pesemään. Sen jälkeen nyt me käytetään sitä suorasuihko-ohjausta ja sitten normaalisuuttimia, eli imusarjasuuttimia, niin meillä on imusarjasuuttimet on täällä. Nämä meille valikoitu tämmönen, mikä on pitkäkärkinen suutin, ja sitten tässä on laitettu tämmönen jatkopalanen, ja nämä on se, mikä on erittäin tärkeä aina, kun te tilaatte suuttimia, niin suosittelen käyttää Finjektoria, koska ne aina mätsää nämä suuttimet keskenään. Eli täälläkin on meillä tullut tää raportti 3 paarin paineella 1368. Ja nämä on kaikki justiin sama, eli ne on niinku oikeasti mätsätty toisiinsa. Eli siellä ei tule käymään semmoista, että joku pyttykää laahemmalla ja joku toinen rikkaammalla. Niin kannattaa oikeasti kostaa suuttimet, niin ostaa Finjektorilta, niin siellä tulee kaikki sen jälkeen nämä testipenkkitulokset ynnä muut, ja ne on sitten mätsätty toisiinsa. Mehän tullaan nyt tänä vuonna, meillä tulee vähän erilainen, eli normaalisti kun sulla on polttoaineen paineensääjin, niin sehän tulee olemaan sillä, että sulla tulee niinkö ahtopaineohjaus siellä, eli laitetaan peruspainetyyliin vaikka 3 paaria, sitten sen jälkeen jos tulee paari lisää niinkö ahtopainetta, niin sen jälkeen se nousee 4 paari. Mutta koska me käytetään sitä samaa järjestelmää niinkö sinne korkeapaineelle ja sitten taas niille perus imusarjasuuttimille, niin me pidetään sitä kiintiäpaine, joka tulee olemaan korkeampi. En ole varma ihan vielä, että mikä se tulee olemaan, mutta todennäköisesti mä saan siihen sitten tiedon myöhemmin. Polttoainepaineensääntimeksi meillä tuli Nuken tämmönen vähän isompi paineensääji, ja tässä riittää sitten skaalaus muistaakseni 7-8 paari, eli peruspaineen saa ajettua niin korkealla. Nyt viimeksi kun me tehtiin tuo meidän polttoaineletku, niin silloin ei ollut edes saatavilla Nukella vielä näitä kaikkia juttuja, että pystyy tekemään polttoaineen lähtöä. Niin nythän tuossa tankissa on normaalisti tämmönen korkki. Mehän muokattiin se tähän autoon sillä, että se niinkö tehtiin sinne palaneen ja sitten sinne jyrsittiin sinne oikeanlainen. Niin nyt meillä tulee tämmönen, joka laitetaan siihen tankkiin paikalle. Näin, ja sitten se jengataan sinne pohja. Niin tähän saadaan letku päälle. Sitten polttoainetankin korkiksi meillä tulee itse asiassa tämän Bemarin alkuperäinen korkki. Eli siihen tehdään semmonen palanee sitten siihen väliin, eli me saadaan sitten letku yhdistettyä suoraan siihen, niin me saadaan tosi hyvin se tehtyä. Ja tääkin on kätevä, niin ei tarvitse tehdä niin helppo tehdä tuolla, että jos tankki on niin kuin meilläkin, että se on esimerkiksi tuolla kaukana, niin sitten pystyy letkulla vetämään sinne väliin. Semmonen. Sitten, että me saadaan kaikki kytkettyä, niin meillä on iso määrä AN-liittimiä täällä. Eli täällä on justiin sitten, se pitää olla niinku orppi jenga, tämä mikä tulee esimerkiksi näihin suodattimiin ja kaikkiin näihin säätimiin ynnä muihin. Meillä ei ole vielä aivan kaikkia näitä, mutta meillä on hyvä alaku tähän, niin me pystytään sitten sen jälkeen mittaamaan ja katsoa ne letkut, mitä me tarvitaan. Sitten kun meillä on tuo jarrusysteemit on tullut meille, niin meille valikoitu Finjektorin valikoimasta Tiltorin sylinterit. Eli nämä on Tiltorin jarrusylinterit ja me mentiin itse asiassa samalla sylinterikoolla,
mikä meillä on E91 ollut. Eli mä en ole ihan varma, että miten tuolla polkimessa esimerkiksi nämä kaikki, niin sehän tietenkin muuttuu sen mukaan, että miten poliin niin on siellä se nivelys kautta se, miksi sitä nyt sanotaankaan, suhde tulee, niin se vähän määräytyy sitten sen mukaan, että minkälainen se poliin tuntuma on. Mutta näillä lähdetään liikenteeseen ja nämä on tosiaan, mä voin kertoa sen verran, eli meillä on etujarruille 065 sylinteri, takajarrulle 07 ja kytkimelle 075. Semmoset tuli meille. Ja tosiaan meillä on paljon hitsattavia nyt niin kuin esimerkiksi syyllärihin ja vesipumppuihin ja muihin, niin hitsataan sitten tämmöiset AN-lähöt. Eli me tehdään kaikki linjastut AN:llä. Se helpottaa siinä, että meillä ei ole sitten semmoisia lemmariliitoksia siellä, mitkä helposti lähtee vuotaa. Ne on helposti otettavissa irti ja ne on kestäviä. Ja niissä me käytetään justiin sitten Finjektorilta, koska sieltä saa laadukkaat AN-putket, letkut, liittimet, nipat. Hitsattavat pakotemppi lähöt tuli, eli näitä on saatavilla semmosia, missä on suoraan jengatuosa, ja sitten on tämmönen, missä ei ole jengaa, niin tää on helppo hitsata. Eli nämä tulee meillä, niin me päästään sitten lukemaan sitä määrää. Ja suuttimista haluan kertoa sen verran, että ne on tosiaan sen verran isot, eli jos meillä tapahtuu jotakin ongelmaa suorasuihkun kanssa, niin me pystytään siirtyä, eli jos kone huomaa, että se on laihalla, niin se pystyy sen jälkeen lisää sitä ruokaa niin paljon, että me pystytään periaatteessa ajahan tuolla pelkästään tuolla imusarjasuuttimella. Eli ne on samankokoiset mun mielestä kuin tuossa autossa on, jos muistan oikein. Se on helppo, kun sinne laittaa yhteyttä sähköpostia, niin ne osaa kertoa siihen, että minkälaista ne pitää olla. Ja nettisivuilta muuten löytyy semmonen laskuri, mihin saa laittaa, että mikä polttoainetta käyttää ja miten tekee. Sitten täällä on, koska liittimet, plussaliittimet pitää olla suojattuna, niin tuli myös, täällä on meillä tämmöiset suojat. Ja täällähän on vaikka mitään tämmöistä pientä liitintä, kivaa, hauskaa. Niin tämmöiset osat on aina mukavia, kun näitä avaa, niin niitä pääsee sitten värkkään. Mutta semmosia osia on tullut, ja tää on hyvä asia siitä, että nyt me päästään vihdoin viemään eteenpäin tätä meidän projektia. Ja sitten kato, nyt meillä on ollut 3 erillistä säiliöitä jarruille, jarrunesteille, niin nyt meillä on 1 tämmönen matala. Niin tää saa tosi siisti tonne konehuoneeseen kiinni, ja siihen saa sitten laittaa. Pitää muistaa, että mikä on vaan mikäkin. Niin tää on siisti. Säännöissähän on sillä lailla, että tää muovista jarrunestesäiliöitä ei saa käyttää autoon sisällä, niin meille se tulee sen takia sinne ulkopuolelle, mutta siellä on hyvä paikka meille sinne. Ja muutenkin mukavampi kaataa sitten sitä nestettä tuolta ulkopuolelta, ettei tarvitse mennä kömpiin tonne autoon sisällä. Semmonen jäi vielä sanomatta, että suutin kisko, se tuli meillä myös nuke. Tuossa S58 moottorissa on sama suutin jako kuin M50 on, niin me tilattiin M50 suutin kisko. Ja tässä meillä tuli tosiaan, otettiin kanssa nuke käyttöön, koska jos ajatellaan semmoinen tilanne, että sä astat jonkun piraatin ja halava ja semmoisen, niin jos täältä sisältä lähtee esimerkiksi sitä eloksointia pois tai jotakin sieltä irtua, niin se on oikeasti tosi kriittinen osa kuitenkin polttoainejärjestelmä, koska tämän jälkeen ei ole mitään sen kummempia suuttimia. Paitsi, että onkohan suuttimissa muuten pienet karkeat suodattimet. Mutta joka tapauksessa niin sekin kannattaa olla kunnollinen, niin meillä tuli nyt sitten nukeen tämmönen. On asiallinen ja näitäkin saa autoihin suoraan semmosia. Tää on M50 ja täällä on M50 tarvitsevat kiinnikkeet mun mielestä. Eikö tää oli se malli, missä ei ole niitä kiinnikkeitä. Mutta silti täällä on kuitenkin liitinlähöt ja tämmöset. Minulla on mahtavia uutisia. Eli tämä autohan tällä hetkellä musta, mutta värinä tulee olemaan vihreä ja nyt se mahtava uutinen. Eli yksi asia, mikä meitä on vienyt paljon eteenpäin tässä meidän brändäämisessä, on tuo apina tuossa auton kyljessä. Mä en muista, olen mä sen muutaman kerran kertonut tai joskus kertonut, että miksi meillä on tuo, niin kerrotaan tähän nyt sellainen tarina, että miksi meillä on apina tuossa kyljessä. Eli Perttu Papunen Design Art, niin lähti tekemään meille grafiikkaa tähän autoon muutamia vuosia sitten. Vuosi taisi olla 2020. Ja sitä ennenhän meillä oli semmoset ei niin räiskyvät grafiikat, eli ne oli hyvin erityyliset, tykkäsin kyllä grafiikoista ja kaikista näin. Mutta sitten lähdettiin miettimään sitä tämän koko meidän touhun brändäämistä eri lailla. Ja siinä vaiheessa Perttu tuli mukaan. Ja täytyy sanoa, että eihän mä nyt oikeasti itse tiennyt siitä sillä mitään, että miten voisi jollakin auton grafiikalla esimerkiksi lähteä brändään jotain. Perttu tuli ja sitten se tuli itse asiassa käymään täällä meillä ja siinä saunottiin ja juteltiin ja mietittiin ja pistettiin paperille vähän aiheita, että miten lähdetään tekemään ja mitä meillä tulisi olemaan siinä autossa. Perttu laittelikin sitten kaikkia kuvia kaikista erilaisista hahmoista, eli me haluttiin tuoda tämä meidän brändi hahmon ympärille. Eli tässä tapauksessa nykyään se on tuo apina. Mutta alakuissa siinä oli kaikkia erilaisia, eli oliko ne semmoisia Venom-tyylisiä ja tämmöisiä, mitä siihen alakuissa mietittiin. Mutta mä sanoin Pertulle sitten, että mä en näe tuota, että miksi se tulee näin. Että miten tämmönen, että siis mähän on aivan täys apina, että miten pitkä tukka ja tämmönen, että eihän nyt tuo mitään kerro. Niin se tuli
Näin, että apina se on. Niin yksinkertaisesti meille tuli apina kylkeen. Ja sitä ei ole kerrottu, mitä tässä niinku on. Elikkä tää apina on tämmöinen hyvin raivokas. Eli sillä on vähän pakkopaitaa päällä ja se on niinku vihainen. Ja Perttu hyvin, kun se lähti tekemään sitä meille, niin se mietti sen niinku sillä, että kun se oli niinku tykännyt kanssa seurata ja me ajettiin silloin kanssa niin, että M50 oli ja kiersi korkealle ja hirviä meteliä, paukeja, jytkejä. Mulla on ajotyyli ollut aina tosi aggressiivinen. Se tulee niinku se ajotyyli on tuotu vähän niinku tähän apinaan sitten. Eli se on niinku aggressiivinen tuo apina. Eli se kuvastaa vähän niinku mua. Apinaa ja sitten sitä mun ajotyyliä ja sitä autoa, miltä se kuulostaa, niin se on sitten tää pakkopajassa oleva apina. Ja sehän on onnistunut meille tosi hyvin, eli me ollaan myyty tosi paljon tuotteita, missä on ollut tää apina. Meillä on ollut tosi monessa jutussa, se on niinkö, ajatellaan vaikka meidän pussin kyljessä, ja pussi, se herättää todella paljon kaas, niinkö, että kyllä se niinkö huomaa tuolla, kun me ajetaan. Ja talliseinä on kaas, eli tämähän on samanlainen grafiikka, mikä meillä on justiin siinä pussiseinässä. Ja sitten muutenkin, sitten, kun on tehty logoja ja kaikkia muuta, niin me ollaan saatu tosi hyvin niinkö, sitä tuotua niinkö esille, että jos ajatellaan niinkö, miten Perttu teki, eli se ei ole vaan perus, niin nämä on saatu niinkö, tosi hyvin pomppaa nämä kaikki logokin täältä, eli siihen on tullut tämmönen musta ulkoviiva, niin ne tulee mun mielestä tosi hyvin esille tuolta. Ja se hyvä uutinen. F22 Eurofighterin kitillehän on älyttömän hieno auto jo lähtiessään. Mutta nyt tosiaan Perttu lupasi suunnitella meille uudet grafiikat tähän. Ei voi sanoa täysin uudet, eli tulee pysyä samantyylistä pohjaa, eli halutaan pitää tätä hienoa vihreää väriä ja tämmöstä. Et siihen tulee nyt ehkä enemmän purppuraa jotain tämmöstä. Mä en ole sen kummemmin vielä keskustellut. Pertulla on niin hyvät ne ideat siihen, eli kun meillä on valmis lähtökohta, niin mä oon huomannut siinä, että mun kannattaa vaan niin ottaa 2 askelta taaksepäin, olla hiljaa ja kuunnella ammattilaisen mielipidettä. Tähän tosiaan tulee taas sitten Pertun grafiikat ja nyt varmaan ruvetaan kohta työstää niitä, että kun saadaan vaan ensin, että minkälaiset on niin ne kaikki leikkausjutut, joita näet, ja katsotaan, kun siinä on korisarja paikalla, niin näkee, että mihin ruvetaan tekemään. Ja se helpottaa myös se, että kun me pystytään sanoa Pertulle siitä, että mihin me halutaan niin sponssipaikkoja ja paljonko niitä pitää olla, niin se pystyy ottamaan kaikki tämmöiset asiat huomioon. Mutta ihan sikaa hyvä juttu, että saadaan jatkaa Pertun kanssa yhteistyötä ja sitten jotenkin mä ootan sitä, että minkä näköinen tästä autosta tulee, koska yhtään niin hienoilla grafiikoilla ja autoa, no yleisesti ottaen ei ole tuommoisilla grafiikoilla autoa, mutta että vielä tämmönen koppa ja saa ja siihen sitten semmoiset grafiikat, niin tulee olemaan varmasti kyllä aivan älyttömän siistisen. Mutta se on hyvä asia ja se helpottaa meitä myös sitten ja se on myöskin niinkö ajatellaan justiin sitä, minkä takia tämä on mielestäni tärkeää on se, että me pystytään myymään niitä tuotteita, missä on niinkö sitä meidän brändiä ja sitten Perttu on osannut hyvin tuoda sen niinkö esille ja tehdään justiin nuo kuvat ja sitten että meillä on niitä vaatteita, paitoja, kaikkia mahdollista, missä ollaan pystytty kanssa hyödyntämään sitä. Niin on hieno. Ja sitten se on vielä yksi juttu, eli moni, joka on seurannut, vaikka ei ole seurannut paljon driftingiä, niin se on ollut meillä helppo, että no se on se auto, missä on apina yleensä, niin sitten aina syttyy lamppu sen jälkeen, että ai niin se on se. Eli tunnistetaan tosi paljon sen takia, että siinä on ollut tuo meille. Katsotaan minkälaista tulee, mielenkiinnolla ootaa sitä, mutta yksi huoli meille vähemmän, niin se on hyvä asia. Nyt jatketaan rakentamista ja katsotaan minkälaista meille tulee sitten sitä grafiikasta.